Terve, terve! Tällä videolla lähdetään huoltaan bussi, tehdään vähän remonttia tonne voimansiirtoon ja muutenkin noita venttiileitä, paineilmajärjestelmää ja yllätetään mekaanikko Lasse jollakin sellaisella asialla, minkä se on koko viime kesän halunnut, mut mä en oo vaan kerännyt rahaa siihen. Niin, ei mitään, bussitalkoot tai motorhome-talkoot lähtee käyntiin introlla. Noi! Se kyllä voi aina luottaa. Mä sanoin, että tuu 15 vaille Toolsille, niin 25 vaille. Mennään kattelee Toolsilta Vaasasta vähän se tavara. Tarvitaan hitsausmaskia ja muuta. Mä arvasin, että saattaa se etuajassa. No niin vittu aina. No mä tulin jo nyt. Mennään kattelee, mitä meillä löytyy. No niin pojat, onko tukat sliipattu? Ei tietenkään. Tänne panostettiin sen verran, että laitettiin myymäläpäällikkö. Oliko se oikea titteli? No meni joo. Meni kerrankin joo, oikein. Kerran. Lasse! Ei vittelellä nyt niin väliin. Niin. Mitä me tarvitaan? Reikkä olisi kova sana. No mitäs laukkana me hommattais? Minkälaista räikkää? Siinä olisi ainakin pari vahvaa, mikä olisi suoraan 12 volttisella. No niin, siinä olisi ainakin tehokasta konetta, olisi puolen tuuman ja mutta tämä ei, tämä sinänsä justi niin tarvitsisi kaikkea hylsyä ja arapteria aina laitella sitten, että saisi normi hylsy. Oliko toisen, mistä sä laitat mulle linkin? Kyllä. Se on se. Mä en tiedä, onko tuossa akussa virtaa, mutta sinnehän saa 2, 3 ja 4 ja 6 amperista akut. Siellä näyttää, jos on jotakin herkempää. Joo. Herkempää. Heti vedän jenkoja joka paikassa. Joo. Sehän on melkein yhtä voimakas kuin meidän pulttipyssy. Tai viekö tää miestä sitten, vaan tein jengat. Niin, se on joudut pitää kahdella kädellä kiinni. Pitkä varsinkin, pystyy pitää kahdella niin. Käärällä kiinni. Tällä olisi kyllä varmaan sitä voimaa joo. Siinä muistaakseni vähän reilu 300 newtonia, jos mä muistan oikein, että siinä joo. Riittää. Joo, ei se nyt tarvitse mikään pulttipyssy olla tämä. Joo. Renkahieruuta ruuvan. Tai no senkin pystyy. Niin. Siinä on tietenkin joku, jos on jäänyt vähän juntturahan, niin sitten tietenkin aukaisussa on varmaan ihan kiva, että siinä on voimaa. Joo. Ja sitten jos tarvii tilaa, niin sitten ottaa sen kolmosen, niin se on niin kuin näin. Joo. Niin, että jos tuo niinku ottaa johonkin kiinni. Meillä on rälläkkä sitten, sitä varten jos tarvitaan lisää tilaa. Saadaan tehtyä lisää tilaa. Okei. Okay. Joo. Me otamme sen. Sitten Lasse metsästää meille rälläkän laitteja varmaan tarvitaan. Joo. Tähän viikonloppuun. Täällähän niitä on vaikka kuinka paljon. JP on täällä ykkösmyyjä. Jonkohan pitää itä ykkösroolia kantaa täällä. Tää kestyy. Nää no. Ei oo edes fletruja, vaikka nää on millisiä, niin ne kestää hiukka tota niin. Niin. Joo, se on vain just niin 1.25 niin akku prälläkällä, niin se syö vaan turhaa akkua niin paljon, kun joo. Se ei pure. Kyllä. Mä oon tollasella hiemalaikalla ainakin puutakin joskus. Kyllä, se on, se on tosi nopea. On. Verrattuna käsi virkaan. Saa paljon nopeampi. Kyllä. Pitääkö me jättää jotain hiomalaikkoja? Talli. No 40 on sellainen, että sillä saa hyvin potsattamaan maalia pois. Joo, kyllä. Otetaan ruostetta. Niin. Missä? Missä on? Bussissa on. Jos siellä on pari tota. Siellä riittää. Sitten me tarvitaan liima. Täällä tota löytyy just sinne kirkasta. Esimerkiksi aika hyvä fiksaali.
Eli käy kaikkialla. Joka, fix all. Joo, mitä fix näitä all. On näitä? Tää on. Saat vaikka auton kasaan sitten. tää ostos TV selvästi. Sieltä lähtee. No more nails. No more nails, niin. Saadaan tää hiukka siitä kehittyneempää, ei voi sanoa parempaa. Onks meillä jotain käsipyyhkeitä? Onks meillä on, sellaisia? On meillä pyyhettä ja paperia. Kato, onks sattumaisin tullut pääsponsori edustaja tänne muka? Kyllä. Hänmies. Kyllä. Käsipyyhe papereita tai sellaisia märkä papereita. Mennäänkö sellaisia? Märkää paperia. No, mä olen valmiiksi märkää paperia. No, sellaisia puhdistusliinoja. Valmiiksi märkää. No niin. No otetaanko viimeisiä? Ei tarvitse kastella uudestaan. Ei tarvitse kastella. Eikä. Otetaan sellainen. Täällähän tosiaan Tulsilla Vaasassa on niin paljon kaikkea, että me ennättiin unohtaa, että mitä me oikeesti tultiin tämä, edes hakemaan. Tämä vetää tuplarundia aina, kun tulette käymään. Niin. Siinä olisi automaattimaski. Mä oon vähän pettynyt, että se on pelkästään musta. Sori, meillä pinkki spray loppu. Täällä olisi Fire, Eagle ja Alien. Niitä ei varitettavasti ollut varastovaatikoimassa just nyt. Eikö nyt ole tallinlattialla ennenkin vaihtanut väriä? Niin on, joo. Mä laitan siihen tarra. Ja sitten jos saatte valita tummuusasta, että toiset tykkää vähän valemmalla ja toiset tummalla lasilla hitsata. Joo, niin saatte saada. Vähän riippuu mitä hitsaa. Niin. Onko se sama kuin kahvissa ja naisissa? Toinen tykkää tummemmasta ja toinen valemmasta. Kyllä. Se on meillä. Tällä ei osaa hitsattu. Kyllä. Otetaan se. Hitsata, mutta. Niin. Se on oikein mahdollista. Ja sitten vielä nuo warning tapeit tuosta pois, niin näkyy helpommin. Niin joo, se helpottaa. Se on totta. Ei tarvi kiertää sitä. Niin. Mennään sillä. Laitaan pakettiin. Mennään sillä. Kyllä. Hei, kiitos ja hyvää viikonloppua. Sitä samaa. Kappia. Mä kysyn, että onko täällä aitoa kahvia, kun mä oon aina käynyt täällä 4 kertaa ainakin, niin aina ollut kahvia. Täällä on nykyään kahviautomaatti, eli ammattilaisille tollainen nurkkaus, ja nykyisillä koronasäädöksilläkin saa oikein istua pöytään. Kyllä. Joo. Pojat tuli jo etukäteen. Kuinka spurtaa kahvin kanssa? Näyttääks hyvältä? Vai syvältä? Tänään meillä on hommissa Jere. Jerehän on täällä ollutkin töissä. Joo, no on. Tuttu paikka. Tuttu paikka. Ja Lasse löytti suika. Nyt löytyi suika. Venakopat ja... Täältä me voidaan ottaa myyntikuvia. Vähän ruostunut, mutta... Luukuthan on hyvässä kunnossa. Rungot on vaan heikot. Niin, ja sekin poistuu siitä koko ajan. Niin, se ruoste poistuu niin. Siitä. Ai että. Ei saa vaan koski. Lasse, mulla on sulle yllätys. Aha. Tuu kattoo tänne. Mä kävin tallilla, niin mennään tänne. Mulla on tää kahvi, niin avassa ovi, niin katsotaan. Sit täältä, kun sä avaat tän oven, niin mä vähän sinne laittelin lisää. Yeah. No, löydäksä sieltä jotain ylläri? Ylläri? Ota se pitkä paketti siitä. jussimäki.net. Vähän ei enemmän kuin pelkkä lamppukauppa niin. Tarjoaa meille, kuule. Kun sä oot aina halunnut valon ja mulla ei ollut rahaa, niin mä laitoin Jussimäelle viesti, että mitäs me kuule keksittäis, niin otetaan se tonne, niin otetaan, nyt se, tonne otetaan se sisälle, niin voidaan, enää heti, jo pimiä. Niin, voidaan heti avata. Pien. Joo, tän videon meille vähän niinku yhteistyökuvioissa sponssaa jussimäki.net. Sieltähän löytyy kaikenlaisia LED-baareja ja nykyään ihan aurinkolaseista lähtien kaikkea. Käykääs kattois. jussimäki.net. Ja meille valikoitu bussiin sitten tollanen X-Vision Genesis 800 kaareva
koska Veeralla on 600 Pemarissa, niin mä ajattelin, että bussissa ei voi olla yhtään pienempi ainakaan. Ei todellakaan. On kuin pikku lapsi karkikaupassa. Asennusohjus, että kaikki löytyy. Nyt on valtava. Nyt on sellainen, mutta annetaan se olla paketissa. Asennellaan jossain välissä, kun kerätään. Näytetään sitten, millainen tuli. Yes. Larilla ja Lassella tällä projektina tuulettimen kartaani. Siinä on ristikot selvät ja sit siinä on tota on. Kannatin laakeri on selvä. Ja sitten täällä puuhataan venttiilien parissa. Tossa meillä on kaiken maailman yli- ja alipäästöä ja kaikkea mitä on rikki, mitä tuli. Oho, närheltä tuli uutta. Pitelis paineit. Ja täällä on yksi työmaa. Oh. Helvetinmoinen työmaa. Pari koppaa irti, mutta kaikki on tiellä. Kaikki on tiellä tai jumissa. Mä meinasin laittaa tähän uudet renkaat, mutta meillä on vähän tällainen raju kuvio vaan. Muuten ne on ihan hyvät. Kai niitä nyt kannata alkaa vaihtelemaan. Perkele, mulla selkä on niin märkä, kun mä oon tehnyt töitä niin paljon. Mitä sitten se on tuo vesmi? Ai, se oli tää, no voi perkele. Mut mä uhrauduin tässä kuvaamisessa teidän puolesta. Te saatte olla siellä kuivassa. Yhtäkään kruuvia ei saa pudottaa kaivoon alueen. Niin no, mä tiedän. Sen takia mulla onkin iso maha, niin ne tippuu siihen. Kummun kautta tänne betonille. Ei se kova homma ollut saada pois, kun päästiin nosturille. Joo, ei. Mä ostin tän bussin 2018 ja silloin ne sanoi, että toi pitää korjata heti, että se menee rikki. Mut hyvin on kestänyt vielä 30 000. Niinku suhko tili. No ei tääkään nyt niin älyä. Se on varmaan se kannatinlaakeri, mikä on ihan... Niin. Kun tämä on vähän tuonne väliin. Mut sitä nyt koittaa sitten kiristää vähän enemmän. Niin. Kun tää katot tää... Tämähän vaihdetaan yleensä sähköisiin flekteihin. Niin. Mutta ei me nyt aleta kyllä vaihtamaan. On mulla siellä jotain vanhoja spalleja. Kyllähän. Siitä napista pitää aina muistaa, kun lähdette ajan, niin laittaa päälle. Niin, miksi tää keitti? Joo, tää on siis tuulettime, eli flektien kardaani. Ja Lari voi näyttää, mikä siinä oli isoin ainakin. Toi kannatin laakeri on aivan selvä. Se on niinku... Hän on siellä. Hän on lähtenyt vulkanoinnista jo aikoja sitten irti. Jeets. No voi olla aivan hyviä kuin 200 se Volvo. 700 se Volvo kannakaan. Mä alan vähän selvittämään. Sen takia mä oon täällä. Mitto. No, meidän kytki, ei kun toi, mikä toi on? Etu tuulettimien etukardaani. Suojakumi oli vähän rikki. Laakeri oli ihan ok. Niin me liimattiin se ihan ympäri ämpäri. Koska ajateltiin, että eihän tollaista mistään löydy. Mut sitten minä täällä kovasti tein työtä ja metsästin, niin 740 Volvon kardaanin kannatin kumi ja laakeri. Ja on muuten sitten aivan saman kokoinen ja samat kiinnityspisteet ja kaikki. Tää maksaa Volvolla ehkä 400 €. Ja sitten mä tuolta hain, okei, jouduin hakemaan Motonetista tällaisen, kun en nyt saanut tuoltakaan otettua heti, niin se oli 30 plus laakeri 17,90. Säästettiin varmaan 300 €, eikä tarvi laittaa tätä vähän fiksattua. Mä en viittinyt kuvata tätä ekaksi
kun laitetaan se tonne, kun se oli vähän tollanen, niin ei oltais kerrottu sitä tässä videolla, mutta nyt kun me saatiin tää uusi, niin me voidaan kertoa. Tällaista. Sit siellä menee venakopat kiinni tällä hetkellä ja päästään, huomenna päästään aurinkopaneeliasennukseen ja sisäloksut taakse uudet ja mitäs muuta meillä on huomenna? Veeralla on lattioiden pesu. Jee. Näillä jatketaan. Ja hommat jatkuu. Öljyjen vaihdolla. Puuttipyssy. Tässä räikkä puuttipyssy. Täältä. Toolsilta tullu uskone, ai jöttä. Joo, niin. Rosterikyllä. Täältä. Tää nyt vähän elää, mutta on tää niin kunnolla. Pomppakaan varresta, mutta auki. Mä katsoin, että mistä katkes? Niin. Aukes. Se on kirkasta vielä. Ei oo niin terva. No. Mikä menee? No, ehkä vähän tumma. Vähän se on. Muistatteko mitä haettiin Toolsilta? Täällä on pojat kuule Toolsilta tullu hanskoja, että jos joku haluaa, niin Lasse sovitti jo uusia hanskoja. Ei tarvi, se on jo myöhä. Kädet on jo paskaset. Me tarvitaan niitä kesällä kyllä, että säästetään, niin ollaan maltilla, kun varaa ostaa toista pussia. Budjetit on niin tiukilla, ettei saada toista. Se oli ämpärissä koimus. Öljysuodattimet tuli närheltä kans. Maanfilterit sinne. On enemmän. Venttiilikoppa työmaa. Täällähän on ollut sellainen ongelma, että niinku näkyy tuolla. Mikä toi on toi pohja tossa? Niin, mikä se öljy jää? Imusarja. Imusarjan päälle niin on ja niin kovettu. Mikä öljy kuulee? Niin, ja öljy kun ollut kopat, koppien tiivisteet, venttiilikoppien tiivisteet, niin selvät, niin nyt vaihdettiin nekin, niin ei olisi niin hirveä öljykatastrofi aina varikolla. Tämähän on vähän niin kuin, että tilkittiin isoimmat. Kyllähän se muualtakin ehkä vielä tulee. Niin, tai siis, ei edes ehkä. Ei, se voi. Se lukee tuossa syy. Onko se siinä? Se lukee teksti. Volvo. Korkean paikan työskentelyä. Aurinkosähkö.net lähetti meille tällaiset aurinkopaneelit 265 wattiset kappaleja. Eikö se ole kahden metrin korkeutta? Heitetään ne. Taisi tähän pitkälle sivulle vähän tukea niin kuin ettei se flöpätä.
Mä oon täällä työjohtajan roolissa täällä taustalla. On aika jännät paikat. Pahet pillopihdit, jos saa vielä. No niin, parilla sivuista ja sitten edestä vielä. Vähän ehkä kulmaraudat ei ollut sellaiset, mitkä olis saanut olla, kun meikä itse sai ostaa, mutta nyt on tiivistetty. Sähköasennus Pohjanmaa. Vai Pohjanmaan sähköasennus? Aina kaikki sanoo väärinpäin. Eikö jossain videolla mä näin kanssa? Julli tuli vetämään meille johdot. Mä lähden nyt pois täältä. Johto. No, että pakannosta vain jotakin hyötyä on. Ei tarvitse itse hitto. Mutta vai. No niin, mä pääsin tänne se alatyömaalle, missä on parlokkien asennus Lassella ja Jerellä. Vittu täällä kanssa. Vähän. On sen verran pehu mesta, että pitää pikkusen laittaa sinne uutta tukirautta. Hyvin vaan menee. Nyt on koko talkoo porukka ruokittu Union Smedsby. Entinen neste, mutta nykyään Unska. Sehän on jotain 70-luvun hommia. Union Smedsby. Täältä löytyy Skanburgeri ja sitten löytyy lounaat joka päivä ihan näin lauantaisinkin ranskalaisilla possuperhynäisiä. Nyt mennään katsomaan, jos se bussi lähtisi liikenteeseen. Tai siis, jos saatais toi kytkin toimimaan. Jussimäeltä. Genesis 800. Siinä. Ai että tulee hyvä. Tuleeko se nyt sinne päin käy? Oo, eteenpäin. Joo, eteenpäin se on. Se on sopiva. Kattakaa sitä kauempaa. Se liimaa vähän. No nyt on LED-baari. Ja on kirkas. No niin, alkaa olemaan kaikki laitettu. Sehän oli nopea keikka. Lauantai-ilta ja siellä on meidän Jussinmäeltä tullut Genesis 800. Oi että kun päästään pimeällä näyttämään kuinka se loistaa. Ja Jere on hoitanut meille uudet lokasuojat ja venttiilikanne. Eiku venttiilikopan tiivistet ja Lari punnaa meille uudet takut, tai siis vanhat takut. Ja Toni on hoitanut venttiilihommia. Ja koko aamun kytkin remonttia. Tai kytkin ilmaamista. Vähän meidän vastuussa. Vähän ehkä, mutta saatiin neuvoja MH-stiililtä, niin vähän ehkä auttu. Kun löydettiin ekana säiliö. Meillä oli kytkinneste säiliö hukassa vain 2 tuntia. Mutta se löytyi. Ja näytetään mistä sellainen löytyy tällaisessa B10M:ssä. Niin tuolta noin. Enpä ole ennen tiennytkään, mutta tuolta penki nurkasta. Mitäs olette mieltä, pitäisikö tää esitellä tää bussi jossain välissä kokonaisuudessaan? Heittäkää kommenttia. Näin olis tallitalkoot valmiina ja niinku näkyy, niin ei mennyt polttimoita sinne vaihdeltu, niitä voidaan vaihdella, mutta laitettiin sinne uudet sisäloksut taakse ja LED-baari, kiitos jussinmäki.net.
Ja sitten vaihdettiin öljyt, suodattimet, venttiileitä, kytkimen sylkkä. Ja sitten laitettiin noin akut kiinni. Eli nyt se on valmiina meidän vappuretkelle itse asiassa. Lähdetään käymään jossain. Mut siinä se menee. Kiitoksia Talkoon porukalle ja kiitos jussinmäki.net ja kiitos Närhi suodattimista ja venttiileistä. Ei mitään. Kiitoksia kun seurasitte tän bussitalkoon video ja kommentoi alle, pitäisikö ensi talvena rakentaa kokonaan uusi bussi. Se olisi vähän haaveissa. Ja muista tilata kannu.